No niin, hyvät herrat. Onneksi olkoon Olympiapronssista Kimmo, Olli ja Tuomo. Joo, hienosti pelattiin ja kiitos. Ei jääty jossiteltavaa. Me oltiin tänään parempi joukkue ja pelattiin hyvin. Ja, no, numerot osoittaa, me oltiin niin paljon parempi joukkue tänään. Ja mitkä jäähyväiset sinulle, Teemulle ja ehkä jollekin muullekin? No joo, kyllä tää on tässä. Että se loppu tähän. Tää on niin tunteikas hetki, että melkein haastattelijakin itkee. Joo, tässä on moni vanhempi pelaaja, niin tehnyt hienon uran maajoukkuepaidassa. Maajoukkue on antanut paljon monelle pelaajille. Itse luulin, että oli 4 vuotta sitten maajoukkuepelit siinä. Onneksi pääsi vielä mukaan ja katsotaan, mitä jatko tuo tullessaan. Niin kuin Kimelle ja Samille ja Teemulle varmasti, niin oli viimeinen peli ja hieno lopetus, että pystyttiin noille jätkille pelaamaan tällainen peli ja saatiin mitallikaulaa. Äijät on tehnyt hienoa työtä suomalaisen jääkiekon eteen. Kimmo, mistä nämä sun kyyneleet kertoo? No jokainen arvaa vuosien tulosta ja hienoja jätkiä. Ja ei muuta kuin kiitos ja näkemiin. Ja soihtu kulkee eteenpäin. Jatkatko sinä, Olli? Joo, siis pelaaminen jatkuu ja nyt ruvetaan keskittyä sitten seuraajoukkuiden peleihin ja sitten katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessa. Tuomo, sä et sitten kisoista lähde ilman mitalia. Joo, kyllä jätket teki semmoisen homman, että ei täältä pystynyt lähteä, tai aivan upea lopetus tuohon, että oli nimenomaan joukkue ja katso miten tämä pronssiottelukin pelattiin, niin se nimenomaan veskari pelasi ihan loistavasti. Ja tässä on ollut turnauksen aikana 2 muuta veskaria koko ajan mukana, Niemi ja Antti muun muassa, kertaakaan Marissu vaan ollut kannustamassa joukkueita ja treenaamassa kovaa. Ja sitten 4 kenttää, mitkä tänään pelasi, niin se on vaan hienoa pelata. Se yhteenkuuluvuuden tunne, niin ei henkilökohtaisesti kukaan saa parempaa, että se joukkueena vaan kokenut tommosia hetkiä. Ja kyllähän tämä melkein loppuottelulta tuntui, kuule. No niin, just aivan. No, eilen jäätin pienestäkin sitä aina jossitella ja tänään päätettiin, että tämä on kunnia pelata Suomen maajoukkueessa, kunnia pelata olympialaisissa. Se näkyy mun mielestä tuo jäällä, että jokainen jätkä, kaikilla oli sydän pelissä ja kaikki otti sen kunnia-asiana. Tulkoas vaan Teemu ja Samikin tänne nyt jo. Ei muuta kuin. Okei, otetaan Sami ensiksi tässä sitten. Oliko se nyt Sami siinä? Kyllä uskoisin. Mahtava fiilis. Uskomaton porukka ei ja uskomaton, ei pysty sanoa oikein mitään. Hienoa nouseminen eilisen pahan tappion jälkeen ja äijät puhuttiin pelin jälkeen, että tavoite oli mitali ja vielä oli yksi mahdollisuus ja tänään kyllä kaikki pisti peliin. Kimmo Timonen sanoi tässä just kiitos ja näkemiin, onko se niin sullakin? Valitettavasti, kyllä mä uskon. Ja paljon hienoja muistoja, mutta niin kuin näkee, niin sieltä tulee nuoria äijä takaa ja ansoitusti. Varmaan meidän aika siirtyä toisella. Niin, soihtu kulkee eteenpäin. Ilman muuta. Ja hieno nähdä Olli Määttä, Sami Vatanen, uskomattomat kisat ja hieno Suomen jääkiekkoilun kannalta. Ja kyllähän niin kuin Teemu, sinä, Kime, käsittämättömän loistavia pelaajia. Se on uskomaton juttu. Päästä näitä äijien kanssa pelaamaan. Ei voi muuta sanoa, tähän on valmistauduttu kesästä asti ja tai itse asiassa Vancouverista asti jo, että uskomaton porukka ei. Tässä on aika sanottomata. Niin, Kimmo jopa itki tässä, jos sullakaan kaukana. Ei se ole. Kyllä tämä aika spesiaali. Uskomattomat kisat, hienot puitteet, kaikki on ollut ihan viimeisen päälle. Uskomaton päättää sen mitalikaulassa. Niin, ja sitten vielä Teemu rinnalla. Kyllä. Uskomaton mies toi numero 8. Ihan käsittämätön, miten putki kulkee ihan samalla tavalla kuin olisi 20-vuotias. Niin. Ihan käsittämätön. Toivottavasti jatkaa vielä pidempään. Kiitos Sami näistä vuosista ja kyneleet tulee ehkä tuolla kopissa. Kiitos.
No niin, Teemu, tämä tuntui niin kuin loppuottelulta. Kyllä tämä oli huikea kokemus, että se pettymys, mikä meillä eilen oli, niin se oli raskas hetki, mutta heti päätettiin, että pronssi tämmöisessä turnauksessa on jotain, mitä ei joka päivä tule. Ja pidettiin sitten vielä tuossa ennen peliä. Päätettiin, että valmentajien ei tarvitse tulla meidän palaveriin. Pelataan toisillemme sydämestä ja wow, mikä joukkue. Mä oon niin ylpeä olla, että saan olla mukana tässä kerran. Ja mä oon kiitollinen siitä, että Erkka ja pojat uskon muuhun vielä kerran. Ja 26 vuotta leijona sydän. Se on huikea tarina ollut. Teemu, mäkin itken. Joo, tää on hieno lopettaa tämmösen. Hienoin muistoja. Ja tuossa kun päivän mittaan miettii, että tämä tulee viimeinen peli, niin tuntuu, että tämä ei ikinä loppuisi. Kaikki hieno loppu aikanaan, mutta joka hetkestä nautin ja tämä on hieno lopettaa. Kimmo Timonen itki, Sami Salo itki. Mä lupasin, että mä en itke, mä yritän pitää tunteeni, mutta maajoukko on ollut mulle tärkeä paikka ja hienojen kaverin kanssa saanut pelata ja valmentajia. Ja koko tämä perhe, mikä maajoukkue on ollut vuosikausi, Kummolan Mafia on ollut onnellinen paikka pelata ja kehittyä. Ja siitä se jää ikuisesti tänne sydämeen. Ei voi olla muuta kuin niin ylpeä kuin voi olla tästä koko isosta perheestä. Kuudet olympiakisat, 4 mitalia, mutta se ei varmaan ole mitään verrattuna siihen, mistä sä nyt puhut. Ei, loppujen se mitalit on se kerma siihen kakun päälle. Me kaikki ollaan kuljettu tämä sama tie ja ollaan puhallettu yhteen hiileen. Me ollaan pieni maa, mikä aina ollaan tuettu toisiamme. Ja tämmöisenä hetkinä niin se on aivan huikeeta, että pystytään yhdessä tekemään. Ja nimenomaan se, me ollaan laumaeläimiä, niin kuin leijonat on. Ja se, että ollaan saatu tehdä tämä yhdessä, niin on enemmän kuin mikään mihin muuhun voi verrata. Mutta huikeeta. Niin, mikään muu. Edes kultamitali ei ole yhtä hyvä kuin tämä tunne. No sanotaan, että totta kai se kulta olisi ollut vielä hienompi, mutta mieluummin me voitan pronssissa, kun häviin hopeen, jos se on valittava. Mutta me tultiin tähän turnaukseen, kukaan ei uskonut oikein meihin. Meillä oli paljon kavereita, jotka joutuivat loukkaantumisen takia jäämään pois, mutta voi Herra Jumala, millä kunnialla ne kaverit hoiti hommansa, ketä tuli tänne viime tingassa. Ja joka jätkä niin kuin antoi sen, mikä pystyy. Enempää ei voi vaatia. Tämä on huikea lopetus. Teemu, nyt meidän täytyy tämän haastattelun lopettaa, mutta tavataan vielä matsin jälkeen. Mutta tuolla ton linssin takana, siellä istuu nyt pari miljoonaa suomalaista. Mitä sä heille haluat sanoa? No kyllä mun päällimmäinen fiilis on kiitos kaikesta. Tämä on ollut huikea tarina ja se kannustus, mikä mä oon saanut suomalaisista vuosien varrella, niin on se ihan ikuisesti tänne sydämeen. Että olen kiitollinen ja ylpeä siitä, että olen saanut pelata teille kaikki nämä vuodet. Kiitos. Sitten Teemu on kun terävät, mikä on siellä. Ja tästä tulee säkinä loppu. Komea maali. 2-1 tilanne, Koivu Selänne, ja Selänne tekee! Siitä lähtee Sakulle paikka, Saku loistava syöte, ai! 2-0 Suomelle! Suomi vie pronssimitalin! Väänäsin avaus, Teemu pääsee karkuun! Ja nostaa hänkin! Teemu nostaa hänkin!
selänteille syöttöpinnaa. Ja se tietää silloin sitä, että selän nousee kaikkien aikojen olympiatilaston ykköseksi.